Minä piirsin kaavat ensin paperia ja sitten leikannut ja sitten siitä ruvennut suurentamaan niitä siihen kankaalle ja kankaalta leikannut ne sitten. Ommellut ne yhteen. Tämä oli kierrätysmateriaalista, joka oli paita, josta tein villatakin leikkaamalla. Joo, kaava ja avu, että sitten vähän pienemmät saa vavalla siihen lisään. Että sitten siistin nämä langat tästä pois. Että se käännös on aika vaikea, että siinä pitää olla varovainen, ettei ompele ohi. Ja on ihan omasta mielestäni tyytyväinen. Miten, Joonas, sulla menee nyt? Ihan hyvin. Mitä sulle kuuluu, kun ei ole nähty ihan syksynä? Hyvä kuuluu. Joo. Okay. Mitä sä oot ommellut sillä sun ompelukoneella? Nukevaatteita. Okei. Tuliko hyviä? Tuli. Sitten voi laittaa tästä näin sen. Mitä sulta jäi mieleen kesästä? Oliko susta niinku mukavaa olla töissä? Joo, ja ilmeinen jäätelö sillä. Ai niin, se on jäänyt mieleen. Mm. Onko jotain muita? Että meillä oli aina hauskaa täällä. Me naurettiin. Niin. Joka päivä naurettiin. Tosi paljon. Kyllä. Entäs ensi kesänä? Voisitko vaikka kesätöitä hankkia. Ja siis muistatko sinä muuten sen, että minkä sä sait sitten vikana päivänä? Susta otettiin kuvaa. Minkä takia susta otettiin kuvaa? Kun minä olin positiivinen. Niin, sä sait sen positiivisen. Minkä kuun se oli? Heinäkuun semmoinen positiivinen. Tyyminen asiakaspalvelutyössä oleva henkilö. Se oli ihan huippu. Se kyllä sopii suhun just eikä meille. Kyllä. Se on siinä.